Moikka, mä oon Bibabookin Laura. Mä olen selvästi siirtynyt vähän tällaisen kesärytmiin, joten antakaa anteeksi, käydään vasta nyt hyvin jälkikäteen läpi huhtikuun ja toukokuun luetut kirjat. Huhtikuussa ja toukokuussa luku-uuvahdus on vähän niin kuin jatkunut, mutta on ollut helpottamaan päin ja varsinkin siinä kohtaa, kun sain rautainfuusion tuossa toukokuun lopussa, niin tilanne on alkanut helpottaa ja lukeminen taas maistuu. Mutta nämä saldot ei nyt tietenkään sitten ole mitenkään kauhean mairittelevat ja sen takia nyt laitoin nämä sitten tähän samaan videoon, nämä kahden kuukauden luetut. Yhteensä oli näin monta kirjaa printtinä ja näin monta kirjaa äänikirjana. Eli ei todellakaan mitään parhaita kuukausia, mutta tästä lähdetään nousuun. Ihan ensimmäisenä kirjana luin huhtikuussa Jason Reynoldsin Minuutin mittainen ikuisuus, joka on sääromaani, eli sivulla on huomattavasti vähemmän tekstiä kuin perinteisessä romaanissa. Se näyttää melkein enemmän runoteokselta. Tämä kertoo 15-vuotiaasta Willistä, joka lähtee kostamaan veljensä Seanin murhaa. Eli täällä heidän asuinalueellaan on tällainen kunniakoodi käytössä, joka velvoittaa hänet sitten tosiaan tappamaan veljensä murhaajan. Tämä oli tosi ravisteleva teksti. Tämä sijoittuu minuutin mittaiseen aikaan hississä. Toki tehdään vähän takaumia ja muistellaan tätä kuollutta veljää ja kaikkia muita tärkeitä ihmisiä Willin elämässä. Tämä oli mun mielestä ravisuttavasti kirjoitettu, mutta se, mikä mä ärsytti ihan sikana, oli se, että täällä sivujen alalaidassa oli, näkyy niin kuin tavallaan, tässä on Jason Reynolds ja minuutin mittainen ikuisuus, mikä on tavallaan tosi turhaa, koska ei sitä tarvi muistuttaa joka aukeamalla, että mitä kirjaa sä luet. Se enemmän, varsinkin tässä sääromaanikontekstissa, missä tyhjä tila kertoo vähintään yhtä paljon kuin teksti, niin se, että siellä oli tuollaista ylimääräistä infoa sivun alalaidassa, oli ainoastaan häiriötekijä. Nuorten kirjalla jatketaan. Luin Anu Holopaisen Filigraanitytön, joka kertoo Ennistä, jolla on pakko-oireita. Se on ehkä oikea termi, pahoittelut, jos on väärä. Mutta hänellä siis tosiaan on niinku tällaisia tiettyjä asioita, mitä hänen pitää tehdä, jotta kaikki menee hyvin, ja jos hän ei niitä tee, niin hän sitten pelkää, että maailma luhistuu kaaokseen. Tosi kiinnostava erilainen aihe. Tämä on aika nopealukuinen, tällainen niin kuin ohut nuorten romaani. Ei ehkä niin kuin kerrontatavaltaan ei ollut sellainen niin sykähdyttävä, mutta aihe on mahtava, että on nostettu tällainen. Varmasti moni sieltä voi sitten löytää sellaista apua ja vertaistukea tällaisiin tilanteisiin. Ja on kiva, että tällaisista aiheista kirjoitetaan kirjoja. Ja sitä ei tavallaan myöskään liikaa alleviivattu. Eli passelikirja. Huhtikuun viimeinen printtikirja oli sitten Ella ja kaverit etäkoulussa, joka on Timo Parvelan kirjoittama ja Anni Nykäsen kuvittama. Siitä on ihan sikapitkaa, kun mä oon viimeksi lukenut Ella ja kaverit kirjoja. Nämä alkoi ilmestyä sen verran myöhään, että mä en ole lapsuudessa päässyt näiden makuun. Mutta näähän on siis myös uudistunut sen jälkeen. Tämä Anni Nykäsen kuvitus on hyvin tällainen sarjakuvamainen ja aika niin kuin, näyttävä. Täällä on paljon isoja kuvia ja sellaista niin kuin huumoripitoista kuvitusta. Tässä nimenmukaisesti päädytään etäkouluun, koska on tällainen viruspandemia. Mistäköhän on saatu innoitusta tähän kirjaan? Se, mikä mua häiritsi tässä, oli se, että tässä kuljetettiin tämän etäkoulujutun lisäksi sellaista talent-kilpailujuonta. Ja ne oli jotenkin tosi irtonaisia toisistaan. Mulle tuli sellainen fiilis, että on alettu kirjoittaa sellaista talent-kirjaa, ja sitten kun maailmantilanne muuttui, niin sitten siihen ympättiin tämä etäkouluteema mukaan. Ja se oli jotenkin ehkä vähän häiritsevää. Mutta hyvin vauhdikas kirja, ja tämä on varmasti todella monelle alakoululaiselle mukavaa luettavaa, koska on sitten niillä alakoululaisilla itselläkin niitä etäopiskelukokemuksia. Mun tilastointi on tällä hetkellä myös hieman retuperällä, mutta siis ilmeisesti
toukokuun ainoa loppuun lukemani romaani oli myös sääromaani, eli Elisabeth Acevedon Maata jalkojen alle. Tämä kertoo kahdesta tytöstä, josta toinen asuu Yhdysvalloissa ja toinen... missä se asuu? Oliko se Dominikaanisessa tasavallassa? Joo, ilmeisesti. Camino ja Yahaira. Heillä on siis yhteinen isä, mutta he ei tiedä toisistaan, kunnes isä joutuu lento-onnettomuuteen. Ja silloin alkaa isot pyörät pyörimään niin sanotusti. Mä oon tykännyt Elisabeth Acevedosta aikaisemmin, mutta tää kirja ei jotenkin niin paljon kolahtanut. Mulle tää oli sellainen ihan kiva 3 tähteä, mutta kun miettii, että puhutaan tosi isoista teemoista, oman vanhemman kuolema, oman perhetaustan avautuminen, uuden siskon löytyminen, niin ne on tavallaan niin raastavia aiheita, että niiden olisi pitänyt tulla paljon enemmän päälle tästä kirjasta. Nyt se jää jotenkin tosi valjuksi. Samalla tavalla tässä myös käytettiin todella vähän sääromaanien sellaista rikasta muotoilua. Sitä ei ollut käytössä katsoa ollenkaan. Nämä oli melkein kaikki luvut oli silleen, että joko 2 riviä yhdessä tai sitten 3. Ja se, että tätä tekstiä ei ole yhtään asemoitu, sitä ei rytmitetty, niin se oli mun mielestä... Vaikka kaikki sääromaanit ei voi olla samanlaisia, niin tämä oli mun mielestä sellainen päätös, että mä en käytä nyt sitten sellaista tehokeinoa, joka olisi tavallaan tosi olennainen. Siis vähän sama kuin mä päätin kirjoittaa kirjan ja mä en käytä siinä yhtään adjektiiveja. Eli niin kuin, joo, ihan kiva kokeilu, mutta mitä sillä sitten voittaa. Mutta ei ollut tosiaan huono missään tapauksessa. Suosittelen tätäkin, jos sääromaanihommat kiinnostaa. Toukokuussa mukaan mahtui myös yksi kuvakirja. Tein töitä varten, luin tämän kirjan ja selailin muutamaa muutakin, mutta tämä oli nyt ainoa, minkä mä luin sille ajatuksen kanssa. Noora Alasen ja Anne Muhosen Miirun isä on vankilassa. Ja tämä kertoo siitä, kuinka Miirun isä on vankilassa. Ja mun mielestä oli jotenkin tosi kiinnostavaa lukea tällainen kuvakirja tuollaisesta aiheesta, mikä on varmasti siis tosi monelle tosi vieras, miten lapsi kokee sen, että oma isä on vankilassa, mutta sitten taas niin kuin niille lapsille, joille tämä on sitä arkea, niin ihan mahtavaa, että on tehty tällainen kirja. Huhtikuussa kuuntelin 2 äänikirjaa ja toukokuussa 3 äänikirjaa. Ja kuten meidän blogin puolella tuossa aikaisemmin selitinkin, niin mulla on nyt ollut sellainen niin kuin 2 kuukautta kestävä salainen TBR-lista lukusysteemi käynnissä. Ja näistä 5 kirjasta 3 kuuluu tähän salaisen TBR-listaan. Mä tämän projektin tuun paljastamaan nyt tässä kesäkuussa, että ei tarvitse kauhean pitkään enää ottaa. Mutta nämä 2 kirjaa, jotka ei kuulunut tähän listaan, niin oli Nicolas Barreaun Barreun, tai jotain sellaista, rakkauskirjeitä Montre Madrelle. Tässä oli ehkä siis sama ongelma, mikä oli mun mielestä tuossa Maata jalkojen alle. Eli puhutaan todella raastavasta aiheesta, eli oman puolison kuolemasta ja siitä, että miten sitä käsittelee, miten niitä hyvästejä jättää. Ja se ei jotenkin tullut silti iholle. Tässä oli niin kuin kaikki sellaiset rakkausromaanin, vihderomaanin elementit. On vähän hautausmaata, mysteeriä, kauheita suurta surua, suurta onnea, suurta rakkautta, kirjeitä. Mutta silti se ei oikein lähtenyt. Ja mä tosiaan sitten jälkeenpäin muistin, että tämä Nicolas Barreau, ei niin kuin, mä oon häneltä 1 kirjan kuunnellut aikaisemmin, eikä sekään tavoittanut mua, vaikka kaikki elementit oli kohdallaan, joten ehkä mun pitää vaan kuunnella jotain muuta kirjallisuutta. Sitten toukokuussa luin ton Paula Norosen Tarja Kulho Lomille Lompsis, joka kertoo Räkkärimarketin kassasta. Tällä kertaa lomatunnelmissa. Hän on kesälomaa viettämässä tällaisessa mökkikylässä, vähän niin kuin firman kesäpaikassa. Tämä ei ollut mun mielestä niin hyvä kuin se ensimmäinen, jotenkin tässä oli hauskoja kohtia, mutta ehkä se kokonaisuus ei ollut niin ehjä. Että tavallaan kirja oli ehkä joku 4 tähteä, eli siis hyvä, mutta siis ekalle kirjalle annoin 5 tähteä ihan heittämällä. Mutta edelleenkin Paula Noronen, joka itse lukee tämän kirjan, niin hän saa lukijana kyllä ehdottomasti 5 tähteä. Hän eläytyy näihin hahmoihin, hän käyttää erilaisia ääniä. Nämähän on niin kuin kuunnelmasta tuttu tämä Tarja Kulho alun perin, joten se selittää osittain sitä. Eli jos on yhtään allerginen, saattelee vähän niin kuin näytellymmälle äänikirjalle, niin sitä ei ehkä sovi.
mutta kaikille muille niin aivan loistavaa tällaista kesäajan kuunneltavaa. Sellaisia kirjoja luin touko- ja huhtikuussa. Täytyy toivoa, että kesäkuun luetut tulee ehkä vähän niin kuin ajankohtaisemmin. Yritetään nyt petrata tässä, kun palo on lisääntynyt ja rauta elimistössäni on myös lisääntynyt. Me nähdään seuraavassa videossa. Voit kommentoida alle, että oliko joku näistä kirjoista sellainen, jonka sä olet lukenut. Ja olitko samaa mieltä asiasta. Nähdään seuraavassa videossa siihen asti. Moi moi!